Meille monille suomalaisille naisille tuttu ja rakas ihonhoito- ja kosmetiikkasarja Clinique on jälleen kerran kosmetiikan trendien aallonharjalla lanseeratessaan Suomessa yksin oikeudella Sokoksissa ja Emotioneissa Sonic Brush kasvoharjansa. Ihotautilääkäreiden kanssa yhteistyössä kehitetty kasvoharja on tarvittu nimenomaan kasvojen ihon puhdistamiseen ja se on nyt uusin lisä Clinikin legendaariseen 3-step eli kolmivaiheiseen ihonhoitorituaaliin. Tässä Sonic System kasvoharjassa on kahdenlaisia harjaksia, eli nämä valkoiset vähän pehmeämmät harjakset, ne on tarkoitettu laajemmille ihoalueille, eli posket, otsa, muistetaan tietenkin putsata myös dekolte-alue, ja sitten nämä vihreät harjakset, ne on pikkasen karkeampia, täällä on tämmöinen taivutettu kärki, niin sillä pääsee hyvin sitten T-alueen puhdistelemaan sekä nenänpielet ja muut vähän haasteellisemmat kohdat kasvoista. Sonic kasvojen puhdistusharja toimii parhaiten vaahtoavien pesutuotteiden kanssa. Sen kanssa yhdessä käytettäväksi on suunniteltu Clinikin Foaming Sonic Facial Soap. Kostuta harja ja levitä puhdistustuotetta harjaosalle. Vie harja kasvojen iholle ja käynnistä harja painamalla painiketta. Käsittele kasvot alue kerrallaan. Esimerkiksi ensin posket, sen jälkeen otsa, T-alue ja leuka. Harja pysyy käynnissä 30 sekunnin ajan, jonka jälkeen voit jatkaa puhdistusta painamalla painiketta uudelleen. Puhdista laajat ihoalueet, kuten posket ja otsa, käyttämällä koko harjan pinta-alaa. Nenän pielet ja alueet, joilla on epäpuhtauksia, kannattaa käydä läpi harjan vihreällä, karkeampi harjaksisella kärjellä. Liikuta harjaa rauhallisesti. Hemmottele kasvojesi ihoa. Harjan värisevä liike riittää puhdistamaan ihonhuokoset tehokkaasti. Viimeistele 3-step-rituaalisi omalle ihotyypillesi sopivalla kasvovedellä sekä ihonhoitotuotteilla. Mä oon nyt itse käyttänyt tätä kasvoharjaa reilun kuukauden verran ja selkeimmän eron mä huomaan siinä, että kun mä viimeistelen mun kasvojen puhdistuksen kasvovedellä, niin vanulakkuun jää selkeästi paljon vähemmän likaa kuin silloin, kun mä oon tehnyt puhdistuksen käsin. Toinen ero on se, että kasvojen iho tuntuu ihanan pehmeältä jatkuvasti ja musta tuntuu ainakin siltä, että noi ihonhoitotuotteet imeytyy paljon paremmin. Clinikin Sonic System kasvoharja nyt yksinoikeudella Sokoksissa Emotioneissa. Käykää tutustumassa.